Mikrofoni. Hei kaikki! Tänään me tehdään YouTubelle, jos me pelataan Geometry Dashia. Ei! Robloxiin. Mä oon kaikessa huono. Haittaaks se? Tilatkaa Joosen kanava. Älkää. Tilatkaa. No kun ei ne ette välttämättä tiedä sitä nimeä. Haittaaks se? Se on vaan Joose. No en mä nyt tiedä. Se ehkä löydy ihan sillä nimellä ehkä. No kokeilkaa vaan sitä nimeä. Niin. Ois hyvä, jos löysit. Jos ette löydä, niin kiva. Pelataan Bike Life Finland. Ei vitussakaan. No ei mitään vitu. Mä mietin mitä pelata, jos ei löydy mitään, niin mulla on ne hermot. Hyvästi. Ei löytynyt. Haista paska. Vitu homo. Turpaki. Eikö nyt lopeta? Vitsin pammanen. Sotoi. Vitsin manki. Joo, mutta otetaan ehkä heitä ulos tästä. En mä välitä, jos toi vitsi Julma pännää, mut en mä tiedä mitä pitäis pelata. No okei, pelata jotain vaan. Mitä pitäis pelaa? Pitäisikö pelaa Animal Hospitaliko? Ei varmaan, ei kukaan tykkää sitä. Vitsi kun tietää, mitä palaa, niin voit pelaa jotain. Paska. Vittu peli. Vittu perkele. Mut kato mun mopo. Kato mun mopo. Tässä on puu. Tää mopo on hullu. Mulla kuuluu tänne mopo Bike Lifeis. Näytän niille. Mä menen Petter Woodpalleriin. Petter Woodpalleri. Petter Munapalleriin. Kattokaa kumpi, emme päässyt peliin. Lamine Yamal vai Ousmane Dembele? Lamine Yamal olisi ollut hyväpi. Laittakaa kommentteihin, jos joku vastaus meni väärin. Teidän mielestä. Mut hyvä, eikö niin hyvä, että Lamine Yamal voitti World Cupin? Jos ei, niin laittakaa sitten Et istu sen päälle. Älä vedä! Ai vittu! Oh. Ei vittu! Au! Vittu! Ah! Au vittu! Mä tuli just päähän. Pallo! Verta tulee! Messi, immens Messi, Ankara Messi, Messi! Ankara Messi. Vai Ronaldo? Kumpi, Lionel Messi vai Cristiano Ronaldo? Messi! Jos olette vääriä, me hakataan teidät, eikö niin? No ei sentään, mutta meidän on tapahtuu huonoja. Väännä. Tästä! Ottakaa tästä! Mä oon huono tässä pelaa. Messi, immens Messi. Ankara Messi. Victory! Tässä oli teidän. Jos ette väärässä, laittakaa kommentteihin, jos oli Ronaldo teidän meille parempi. Messi on parempi kuin Rolle. Jos sanotte, ei oo, niin saatte häpeä. Ei varpina sano. Antene Griezmann, Lamine Yamal. Kumpi Lamine Yamal? Mikä toi on? Glitsi. Liks.
on täällä yhdessä kentällä. Mä menen maaliin. Mies, mä lähden vittuun täältä. Apua. Kamppaillaan sitä pallosta. Hyökätään palloa. Me tungetaan se pallo aika väkisin maaliin. Vittu, pillusta läpi. Pillusta läpi vaikka. Ei mikään Griezmann voinut voittaa. Titti. Kuinka pitkiä videoita sä voit tehdä? Kuinka pitkiä videoita sä voit tehdä? No niin pitkä kuin mä haluun. Ousmane Dembele vai Romelu? Ihan kuinka pitkin mä haluan. Häh? Niin? Vittu en! Mä pystyn tehdä enemmänkin. Älä vedä ihan oikeesti. Mä et vetää täältä. Apua! Kylian Mbappe. Vai Erling Haaland? Mbappe vai Haaland? Okei, Mbappe parempi. No.